Mitäs mä otan sen kyytiin? Heitän sen tonne meren. Ota. Se muuten voi tehdä. Mä sitten menkiä. Häri. Tänne God Mode tulos ja heität se ehkä tänne metsään. Se räjähtää kun... Niinku kerjää tota, et sä nostat sen. Lonkero tulee. Tuossa oli jossain vinuka. Saat sä sen kiinni vai? Tottakai. Kun nyt saakaa ajaa. Tiputa sitä naapuriin vaan. Nyt tiputa sitä naapuriin vaseen päin. Katolle sinne katolle. Vaseen katolle. Meidän pitää myydä kopterin, meillä mä siirrän sut vähän sivuun. Mä voitais ampua se silleen, että sä oot ilmassa. Sit me tullaan tappaa. No niin, mä en voida jostain ulos, tässä on niin. Silleen, että se on maan päällä. Olis katon tiedä. Ei jumala ole. Tässä mä vaan tiputan sen tähän. Mä haluun reppiä siitä. Saisko tästä frägin jos? Ai vitsi. Hei, mikä toi uotsi on tossa rannalla? Se on Lukas. Ja mulla on mor... Mä avaan. Ja myyn. Räppikeimää ihan vitusti se juttu. Shadowplay. Tää varsinkin melkein ottaa. Nice!